Tässä on edessäni Janne Pohja, joka on terveen näköinen nuori mies, mutta sun elämä ei aina ollut tervettä. Sun lähtökohdat on aika erikoiset tai aika rankakin. Mistä sun elämä niin kun lähti? Kerro vähän lapsuudestasi. Mut kasvatettiin aika kovalla väkivallalla ja sitten isäpuoli oli vielä Jehovan todistaja, että se toi semmoisen erikoisen uskonnollisen ilmapiiri sinne kotiin ja monta ristiriitaa. Mä oon kuullut, että sä lähdit kotoa aika nuorena. Paljon sulla oli ikää silloin? Mä olin noin 13, kun rupesin silloin olemaan kotoa pois niin paljon kuin se vaan oli mahdollista ja näin. Mutta mummu oli semmoinen tuki ja turva, että mummun luona olin nuorena hyvin paljon, että mummu yritti mua siinä sitten kasvattaa, mutta se alkoholi ja se kaikki tuli niin vahvasti mun kuvioihin silloin jo nuorena, että se kyllä veti sitten ja vei mennessään. Henkirikoksen tein 2000-luvun alussa, niin sen henkirikoksen oli vierestä näkemässä monta ihmistä, mutta muun muassa siinä oli yksi Vammalan helluntaiseurakunnan vanhemmistoveli, mikä näki sen tapahtuman. Se tapahtui keskellä kaupunkia sillä 8 aikaan illalla. Mutta tämä vanhemmistoveli lähti tämän tapahtuman jälkeen, meni seurakuntaan ja vei minut rukousaiheeksi. Ja se seurakunta rupesi sillä hetkellä rukoileen mun puolesta. Ja kuinka nopeasti Jumala kuuli jo seuraavana aamuna Vammalan putkassa, Jumala ilmestyi mulle. Ymmärsin mitä olin tehnyt ja elin aika toivottomissa ajatuksissa. Jotenkin hengen vieminen toisaalta on semmoinen brutaali teko, mitä ei kukaan voi tehdä eikä saa tehdä. Se on Jumalan tehtävä. Jumala antaa elämän ja Jumala ottaa elämän omalla ajallaan. Niin siellä niissä synkeissä ajatuksissa mietin, että voisin itseltänikin ottaa hengen sitten pois. Niin silloin Jumala ilmestyi mulle ja sanoi, että Janne, hän haluaa sua auttaa. Hänellä on sulle parempaa. Hänellä on tulevaisuus ja toivo. Ja sä halusit Raamatun silloin? Joo, se oli niin vaikuttava, että sekin on käsittämätöntä, että kuinka semmoisen ilmapiirin läpi siihen niin kuin pimeyden, äärettömän synkkyyden keskelle ja sekavan huumeiden sekoittaman mielen läpi voi tulla joku viesti niin voimakkaasti, mikä saa sut toimiin. Ja se viesti, minkä Kristus antoi, pyydä Raamattu, se oli sen kaiken läpi niin voimakas, että mä en hetkeäkään epäilly enkä empinyt, vaan löin siihen putkan oveen ja pyysin putkan vahdilta Raamatun. Saiko sä Raamatun? Mä sain Raamatun, joo. Wow. Kiitos Jumalalle. Mä sain Raamatun. Mutta mut siirrettiin sieltä Vammalasta muutaman viikon jälkeen Kakolaan ja se maailma vei mut. Olinhan mä henkirikosmies ja muutenkin olin tehnyt paljon sellaisia tekoja valitettavasti, mikä oli tuonut siinä rikollismaailmassa mulle nimeä, niin mun piti vankilassakin sitten elää se rooli ikään kuin toreksi ja niin kuin se loi mulle turvaa ja mä pystyin sitten vankilassakin toteuttamaan itteeni vuosikaudet sen roolin avulla, että Kristus valitettavasti vielä silloin unohtui. Mutta mitä sitten tapahtui? Mutta Jumala on hyvä ja uskollinen ja hän on luvannut sun ja mun kohdalla viedä aloittamansa hyvän työn päätökseen saakka ja oli mutkin päättänyt pelastaa. Eli hän jätti semmoisen kutsun, että sen koko päihdemaailman ja vankilamaailman keskellä ja sen kaiken raadollisuuden keskellä, niin mä löysin itteni paljon hengellisistä tilaisuuksista, kirkoista, raamattupiireistä ynnä muista tällaisista. Enkä niin kuin oikeastaan ymmärrä, mitä niissä tein, mutta sain kokea siellä aina sen pienen ajan semmoista lepoa ja rauhaa, mitä olin kokenut siellä Vammalan putkassa vuosia aikaisemmin. Että Jumala kutsui kyllä hyvin vahvasti mua monta vuotta, 7 vuotta kesti se mun niin kuin semmoinen hengellinen etsimisen ja tämä. Ennen kuin sitten sain syntyä uudesti ylhäältä, että siinä uskonnollisuudessa ei vielä ollut sitä muuttavaa voimaa. Mä luin paljon Jumalan sanaa. Yksi vankilähetti oli saanut haastattua mut lukemaan Raamattua. Ja mä luin paljon Raamattua ja se sana yhtenä tammikuisena päivänä vankilan sellissä, se muutti
mun elämä. Mä sain kokea semmoisen syntien anteeksi antamisen. Sain konkreettisesti kokea sen, kun tullaan pimeydestä valkeuteen. Se painotaakka, se kivireki, mitä mä olin vetänyt koko elämän perässä, se putos. Mutta myös Pyhä Henki, niin kuin se jotenkin näytti ja ilmoitti, että sun ei enää ikinä tarvi elää sellaista elämää, mitä sä oot elänyt. Että hän tuo sulle toivon, hän tuo sulle ihan uuden elämän. Sellaisen elämän, mihin hän on mut tarkoittanut ja kutsunut. Että se vanha saa olla pois. Niin mun ajatusmaailmassa tapahtui se kaikki. Mä tiesin, että nyt mun elämästä jää lääkkeet pois, mitä mä oon syönyt koko elämäni. Nyt mun elämästä jää huumeet pois, mitä mä oon vetänyt 17 vuotta. Mä tiesin, että mun elämästä jää tupakat pois. Nämä on kaikki vaan niitä ulkoisia asioita. Mutta mä tiesin, Pyhä Henki sanoi, että jätän nämä pois. Hän otti ne pois. Ja näin, niin kuin, että se tuli mun ymmärrykseen. Mä tiesin, että mä oon elänyt ennen rikollista elämää niillä arvoilla ja niillä asenteilla. Nyt mä en tiennyt miten, mutta tiesin, että tuun elään toisenlaista elämää. Hänellä on mulle varattuna uusi elämä. Kauan sä olit vielä vankilassa sen jälkeen? Oliko sulla jäljellä vielä paljon? Joo, kiitos Jumalalle, että oli. Joo, ei ollut paljon, mutta parisen vuotta ja se oli kyllä mun elämäni parasta aikaa. Taka siis koko ajan mä saan elää elämäni parasta aikaa, mutta ehkä niin kuin hengellisesti parasta aikaa. Että mä olin paljon Jumalan edessä joka päivä. Mä luin tunteja Jumalan sanaa ja mä olin tunteja polvillani Herran edessä. Ja kuinka ehkä hän näki mun jääräpäisyyteni ja semmoisen niin kuin järkeilyn, niin hän ilmestyi mulle ne vuodet siellä niin konkreettisesti koko ajan. Ja mä sain vahvistua ja juurtua siihen kalliolle, Kristuskalliolle. Miten muut vangit suhtautu tähän muutokseen? No joo, se toi semmoisen jännän efektin, että niin kuin olen kertonut tässä, että ikävä kyllä olin semmoinen aika sähäkkä persoona ja hyvin väkivaltainen kaveri. Ja sitten olen elänyt semmoisten niin kuin jengejen parissa ja mulla on hirveästi päässä tietoa siitä rikollismaailmasta. Niin vangit ehkä alkuun katsoi mua sillä lailla, että nyt toi kaveri on ihan erilainen kuin ennen. Tuleeko hänestä heille uhka, onko heille vaaraksi? Se kesti noin vuoden, kun mua tutkittiin ja katsottiin, että puutunko mä heidän elämään, vaikeutanko mä heidän elämää, kerronko mä niitä asioita, mitä mä tiedän. Mutta samassa se aiheutti vartijoissa myös, koska vartijat oli mua jo katsellut vuosia vankilassa ja tiesi mun elämän, niin hekään ei oikeastaan sitä uskonut, vaan siellä ruvettiin pohtiin, että mihin Janne tällä pyrkii, mitä sen elämässä on tapahtunut, kauanko usko kestää ja mitä tässä tulee tapahtua. Ehkä se kesti vuoden molempien puolelta, kunnes se näki, että tämä kaveri on oikeasti löytänyt jotain kestävää, jotain mikä ei vahingoita muita. Tämä kaveri on täällä vapaa. Tällä on hyvä olla. Ja Jumala kyllä kutsui mut ja mä rupesin heti vankiloissa saarnaamaan. Heti se oli niin voimakas mulle ja mä niin rupesin elämään sitä uskooni heti täysillä todeksi, että mä en ikinä sitä hävennyt. Kuljin paljon Jumalan sanan kanssa ja sanoin siellä vankitovereille. Mulle tuotiin muutamia kertoja huumeita, selliä, tällaisia, niin mä sanoin ihan suoraan, että älkää tuoko ikinä enää mulle tällaisia asioita mun eteen, että mä joudun siihen tästä lähtien puuttuun eri tavalla. Että mä en halua kuulla sieltä rikollismaailmasta enää mitään, mä en ole enää osa sitä, vaan mulla on Kristuksessa uusi elämä. Mä haluan elää sitä. Ja pojat rupes kunnioittaa hyvin paljon mun uskoa, että mä sain olla vankilassa sen viimeisen vuoden, niin mä tein paljon sieluhoitotyötä. Mulle tultiin kertoon tosi kovia asioita. Miehet, vangit, purki sielua, ne luotti minuun. Musta tuli niille niin kuin semmoinen niin kuin, mä olin siellä omalla paikalla, Jumala oli kaiken sen valmistanut ja mä uskon, että mä sain siellä vankilassa olla monelle rohkaisuksi. Ja se vastaanotto, mä muistan, kun mä vapauduin Vaasan vankilasta sitten siviiliin, niin semmoisen erittäin nimekkään rikollisliigan jäsen tuli päivää ennen mun selliin ja ojensi hopeisen ristin kaulastaan ja sanoi, että Janne, hän haluaa tämän antaa sulle, että sä tarvitset sitä enemmän kuin hän.
muista häntä rukouksi. Ja se oli hyvä aikaa. Sä vapaudet, miten sun elämään nyt tänä päivänä kuuluu? Elämään kuuluu tällä hetkellä aika hektistä, että toimin tuommoisessa Kalviikin kartanossa kuntouttava asumispalvelu, niin toimin siellä ohjaajana, olen toiminut jo 2,5 vuotta ja sitten opiskelen lähihoitajaksi, johon ensi vuonna valmistun siinä oppisopimuksella työni ohessa ja sitten teen vankilatyötä Murmanskin vankiloihin Venäjälle ja täällä Suomessa on aloittelemassa tätä Suomen vankilatyötä ja vähän käyn puhumassa nuorille ja olen erilaisissa projekteissa mukana ja sitten mulla on 3 lasta ja vaimo ja näin, että ohjelmaa kyllä riittää. Joka päivä on mulle uutta, niin kuin mä tässä olen kertonut, mä elin koko elämäni vailla mitään tarkoitusta ja päämäärää. Mun elämässä ei ollut mitään normaalia, en ollut ikinä tehnyt päivääkään töitä enkä mitään sellaista ennen kuin tulin uskoon. En ollut kuulunut tähän yhteiskuntaan mitenkään, elin tämän yhteiskunnan ulkopuolella. Jumala on ollut hyvä ja armollinen, mun ei ole niihin vanhoihin asioihin tarvinnut palata, että hän on kertakaikkisesti kyllä vapauttanut mut ja tahtoo vapauttaa sutkin. Jos sä tänään taistelet jonkun asian kanssa, mikä sitoo sua, on se mikä vaan, mutta tuntuu, että sä et pääse tästä irti. Tää seuraa ja seuraa. Mutta Raamattu sanoo, että minkä poika tekee vapaaksi, on todella vapaa. Mä haluan sullekin kertoa, että säkin voit vapautua. Voit löytää uuden ja ihmeellisen elämän, hyvän elämän Kristuksessa. Ennen kaikkea semmoisen, mitä mä uskon, että kaikki etsii tässä ajassa rauhaa. Mitä sä et löydä mistään muusta. Mä kerron tähän semmoisen tarinan. Mä olin koulussa siellä opiskellen lähihoitajaksi ja siellä meidän ryhmä kerääntyi tyhjää huoneeseen 12 opiskelijaa ja opettaja levitti 300 korttia lattialle. Ja kaikki sai sieltä ottaa 2 korttia, mikä kuvaa niiden elämää jotenkin ja kertoo niistä joku tarina. Sieltä löytyi kaikkia asioita. Ihmiset otti erilaisia kortteja, missä oli rahankuvaa, työnkuvaa, kaikkea. Ne kertoo, että kuinka niiden elämä on sitä ja tätä. Mutta mun silmiin pisti heti 1 kortti. Siinä oli risti. Ja mä en ottanut kuin sen 1 kortin. Ja mä otin ja sanoin siitä kortista, että tässä on se, mitä me kaikki tarvitaan tämän maailmanajan keskellä. Jeesus sanoi, että maailmassa teillä on ahdistus, mutta olkaa turvallisella mielellä, minä olen voittanut maailmaa. Hän lupaa antaa meille oman rauhansa ja oman leponsa. Se ei tule täyttyyn sun opiskelulla, työllä, rahalla, ei millään. Se täyttyy ainoastaan Kristuksessa.